Hyppää bussista, tapaan kaikki. Tänne Tiltedin 10 pommi on tulossa. Täällä on jotain sueteja. Nää vetää vaan 90-vuotiaisia. What the fuck? Tää yks vetää kuodit, mitä ihmettä? Meni World Cupiin, pääsi Endgameen. Kaikki on mun bokseis. Puka hyppää mun boksiin, mä klutsaan. Voitin 3 miljoonaa. Pinkaa, ländäks nuutiin aina. Me tapettiin tosi mut pelaajaa. Peter jää meille. Me valtiin, meit puskee jotkut 9-vuotiaat lapset. Me tuhotaan ne vuodei full peace. Mä oon jo Unreal ja mun kaverikin on Unreal. Oltiin ajamassa alueelle, meitä alettiin biimaa, jäätiin fightaa, me tuhottiin ne. Me nähtiin Luka kilpissä, meidän pitää tappaa ne. Mä en halua, että Luka voittaa tän. Me ollaan maailman paras tiimi. Nyt me pusketaan Lukaa ja sen tiimeit tiiä. Me tuotiin Lukaa melkein. Luka jäi 1 HP:ks. Mun kaveri kuoli, mä klutsasin. Mä tapoin Lukan tiimeidi 5 HP:na. Mun pitää hiilata. Onneksi mulla on medaljon ja mulla on medkittei. Revasin mun kaverin viimattaan. Lukaa ilmasta. Luka jäi top 5. Meidän pitää voittaa tää.